Morjesta. Tänään olisi PMS-vaihtoa luossa tämmöiseen Kontio 20 amperitunnin akku. Eli tämä on tämmöinen 16S ja 80 amperia. Tämä uusi ja tämä näkyy tämä vanha, eli mikä tässä on alkuperäinen. Eli tämä on kans 16S ja 60 volttia ja tämä on 35 amperia. Tämä on tuo PMS. Eli tästä me saadaan noin puolet enemmän pihalle tämän kautta. Ja tosiaan tässä kävi semmonen juttu. Eli mä vähän yritin ottaa liikaa näistä akuista virtaa, niin täällä kävi tämmönen systeemi. Eli tää tämmönen 40 amperin sulake, pyyntiä oli noin 60 amperia per akku. Ja sieltähän nuo sulakkeet sitten räpsähti tietenkin. Ja toisessa ei ollut edes sulakepesää ollenkaan. Eli siellä oli vaan tämmönen hieno kolvauspatentti. Kutistesukkava oli päällä. Melkosta. Tässä sentään oli oikein tuolla sulake, minkä sai vaihettua. Mutta joo, mun pitää keksiä joku uusi sulakesysteemi tänne sitten, joku sulakerasia tai jotakin, että saadaan sitten täältäkin virtaa pihalle enemmän, kun eihän tämmöinen 40 amperia enää riitä. Eli mä nyt kattelin, että tämmöistä akusta pitäisi saada jatkuvana pihalle semmoinen 50-60 amperia. Siis tää perustuu ihan muiden testeihin. Mä itse tää oon testellut sen vertaan. Mitä mä nyt kokeilin sen 60 amperia ottaa ja sulakkeet meni, niin semmoista. Mutta tää tosiaan on Kontio Premium 2.0, niin sen Long Rangein toinen akku on tämä. Ihan alkuperäinen, mikä tässä nyt on. Eli lähdetään tätä tänne vaihtamaan vaan. Mä tosta liittimen jo avasin. Eli mulla on ideana nyt ottaa kaikki nuo pinnit täältä vaan irti. Eli mä puran ton liittimen ja vaihan nuo tänne näihin sitten. Eli tämän PMS mukaan tuli nuo johot, niin mä noihin vaan vaihan nuo. Ei pitäisi olla hirveän vaikea homma, mutta katsotaan. Ja tämä toi semmonen hyvän kokoinen, että se just tonne mahtuu. Eli mä otin tän justiin oikein kokoisen tähän. Näin, tää oli maksimikokoinen, mikä tonne mahtui, tää 80 amperinen. Ja mä otin tämän sen takia, koska mitä mä muiden arvosteluja on kattonut, niin tämä ei kestä oikeasti 80 amperia jatkuvaa, vaan noin 60 amperia. Ja se 60 amperia olisi niin mulle se maksimi, mitä mä tuun käyttämään, niin otin sen takia ton 80 amperin version sitten. Mutta tosiaan tätä olisi 60-sinäkin saanut. Ja tosiaan tämän PMS-sähän pystyisi tietenkin ohittamaan, kun vetäisi nuo vaan yhteen täältä näin. Mutta kun tässä ei ole erikseen ollenkaan semmoista latauspaikkaa, mihinkä tuo laturi tulisi sitten, niin mun mielestä on parempi vaan vaihtaa suoraan kokonaan tää PMS niin kuin isompaa. Turha ohittaa tätä PMS sen takia, kun ei tämä kumminkaan tämäkään paljon maksanut, oliko tämä jotain 20-30 euron väliä, että ei maksa juuri mitään. Eli meidän pitää nyt katsoa, että me saadaan tää PMS tänne oikein päin. Elikkä tää on tommoset merkinnät kuin B- ja sitten on P miinus, eli kova ja pehmeä P. Eli me otan saa tämä tänne samoin päin. Ja tää näkyykin P miinus, ja tuossa on P miinus, eli tämä tulee tänne niin kuin käytännössä noin. Sitten me pitää katsoa, että nämä johot on täällä oikein päin, eli miinus on tuolla, ja plussa on täällä. Sitten nuo välijohot tuohon välille vaan laitetaan tuolla lailla. Joo, eli tämä on justiin oikein, kun se laittaa näin päin tähän. Eli
Tuolla on miinus ja tuolla on plus ja täällä on just samoin päin. No niin, siellä olisi nyt eka valmis. Pitäisi tuo toinen laittaa vielä. Elikkä tämä. Eli tämä oli yllättävän helppo. Elikkä tuolla on tommonen tappi vaan, mikä täältä väetään ylöspäin. Niin kuin tosta kohtaa. Tämä näin. Sitten nypätän tuo johtavan tuota pois. Tosi näppärästi saa irti ja sitten vaan laitaan tänne tähän oikeaan kohtaan. Ja joo, mä teen noin loput tosta vielä. No niin, ja nyt tää olisi uusmallattuna jo paikalleen. Elikkä mä tästä vaan nuo ihan kyllä viesti katkasin vaan tuosta piheillä ja laitoin tänne tommoset aika järeet rengasliittimet. Tai no oikeastaan kaapelikengät kyllä joo. Tämmöset näin. Sitten vaan tuohon vähän kutistesukkaa päälle, niin on hyvän näköinen. Tosiaan tämän suojan tästä mä joudun ottaa päältä pois. Koska, no, sen varmaan tajuaakin tästä, että en mä oo saanut kaapeita kiinni tuohon ollenkaan. Tämän kanssa. Ja tuossa on muuten liian paksu. Nyt se on just, no lähestulkoon saman paksu nytte. Ihan pari milliä tuon paksun pitää uuskua. Tota. Tässä on nämä kaapeit tuossa päällä, mutta tämän kanssa olisi huomattavasti vielä paksumpi sitten. Kun olisi mennyt tämän päältä sitten nämä kaapelit. Että nyt on niin kuin paljon matalampi tämä, että se mahtuu tänne paremmin. Mutta mä tosiaan laitoin nuo liittimet tonne vaan kiinni. Elikkä tämä olisi niin kuin tässä periaatteessa toimintakunnossa aivan. Mä lyön tämän seuraavaksi tuosta nippumaan tuohon jotain teippiä, niin kuin miten tässä oli ollutkin. Ja, ja tänne jotain silikonia tai jotain tehdä ympärille. Ja teipataan tuo kiinni. No ja nyt se olisi teipattuna sinne. Vedin teipit tuonne yli tästä. Tuolla lailla vaan. Joo. Eikä heilu enää mihinkään nuo. Sitten pitää tämä latkata tuohon päälle vaan. Pikkasen tästä nyt tuli korkeampi. Niin kuin te varmaan huomaattekin. Mutta tuolla oli se 3 senttiä tai jotain varaa tulla ylhäällä, että se ei haittaa niin kuin mitään. Se ei aivan mahu. Tokihan tämä oli aika kireä tässä, kun tässä on tämä kutistesukka, tämä iso. Ja tuossa päällä, niin sehän oli kireellä tässä näin. Ja nyt se näyttää, että siinä olisi aika moinen kirako, vaikka siinä oikeasti niin iso olisi ollut lähellekään, jos tämän saisi kirsittyä samalla lailla. Joo, että mä lyön tänne silikoonia jotain tänne väliin vaan, ja sitten mä laitan tähän teipistä vielä päälle. Sittenhän tää alkaa olla hyvä. Sitten pitää katsoa, mitä tää sulake, mitä tälle nyt tehdään. Eli täältä menisi 40 amperin sulake, ja siis tämmöinen samanlainen, mutta ei ole tämmöistä kolvauspatenttia niin kuin toisessa akussa. Mutta joo, tosiaan pitää se nyt siitä sitten katsoa tuo homma, että miten me tuohon keksitään. Eli jos jollakulla olisi jotain ideaa, eli semmoista joku pari senttiä korkea tämmöinen sulakepesä isommalle sulakkeelle, niin semmoiselle olisi tarvetta. Joku mini anle tai joku semmonen voisi olla hyvä. No joo, pitää kattella. Tämä nyt tän tästä kasaan. No niin. Nyt se alkaisi olla niinku taas toimintakunnossa. Tästä olisi saanut kyllä matalamman, kun olisi poistanut nämä vanhat silikoit sun muut kaikki tuosta ylimääräiset. Mutta no, se mahtuu tuonne helposti, niin sillä nyt ei ole niin merkitystä. Sitten pitäisi
miettiä, miten mä saan tänne isomman sulakkeen, koska mulla ei tähän nyt ole mitään isompaa sulakepesää. No joo, eli mä päädyin tämmöiseen vähän typerämpään ratkaisuun. Eli mä purin 2 kappaletta 30 ampeerin sulakkeita ja tökkäsin ne vaan tänne. Niin kuin näin rinnakkain. Eli tässä on nyt 60 ampeerin sulake. Tähän pitää keksiä kyllä joku parempi systeemi. Mä vähän jo voin levittää tuolta, että sain mahtumaan nuo molemmat sulakkeet tänne yhden paikalle, mutta... No, ne nyt on siellä. Eli nyt on yhteensä 60 ampeeria sulaketta tuolla ja katsotaan, miten se pelittää. Hyvin mahtui paikalleen. Tää on ehkä jotain 5 milliä tai jotakin nyt tuota korkeampi tää akkupaketti, mutta tää on niin hyvin tilaa, että ei niinku mitään ongelmaa. Hyvin mahtuu. Ja tänne nyt jäi vielä semmonen joku 1,5 senttiä tilaa ja tota... Tämäkin mahtuu tää sulake ja sun muut tohon ihan heittämällä vielä, ja tässä yläpuolella vielä tilaa asti sille. No joo, lyön. Tähän tästä nyt kasaan. Katsotaan nyt tää jännite vielä, että se toimii varmasti se meidän uusi PMS tuolla. Eli tänne pitäisi tulla nyt se ihan perus jännite. Tää on täyteen ladattu, eli 6,7 volttia. No tässä on 6,6,8, eli ihan oikein. Yes, eli PMS toimii ainakin, tai päästään ainakin tuon jännitteen läpi. Tosiaan tällä jännitteellä ei ole mitään vaaraa vielä saada sähköiskua, kunhan on kuivakkäät. Vasta saavoltin jälkeen kannattaa olla vähän varovaisempi. Mutta joo, mennään asentamaan tämä cruiseri ja katsotaan, toimiiko tämä nyt. Yksi juttu unohtui sanoa, eli lataus. Eli tässähän on tuo lataus tällä vanhalla PMS:llä tuo 5 ampeeria, mikä näkyy tossa. Eli tämä on niinku maksimi latausvirta. Ja tällä se on sitten se 80 ampeeria. Eli mä veikkaan, että tämä akku ei kyllä varmaan kestä sitä 80 ampeeria. Eli no en tiedä kyllä, rajoittiko tämäkään oikeasti 5 ampeeriin lataustehoa. Tuskin. Mutta yleensä semmoset, missä on niinku erikseen latausportti täällä PMS:ssä, niissä on monesti rajoitin, mutta kun tässä on kaikki samassa, niin tässä tuskin, en usko, että tässä on latausrajoitusta oikeasti tässä näin. En usko. Mutta voi olla, mutta monesti ei kyllä ole minkäännäköistä. Eli se olisi tuo 35 amperia sitten molempiin suuntiin. En tosiaan ole varmistanut sitä. Mutta tässä tosiaan nyt se on se 80 amperia sitten se maksimilataus. Eli sen kannattaa ottaa huomioon, jos on joku ihan älytön laturi, että pitää rajoittaa se lataustehoa sitten. Aivan hullu.
Joo, ei tässä ole enää mitään järkeä. Tää on ihan älytä. No niin, eli mulla on tuolla nyt ne säädöt, mitkä oli aikaisemmin, kun sulakkeet meni. Ja nyt ei mennyt sulakkeet ollenkaan, ja on kyllä aivan järkyttävät tehot tuolla nyt. Siis eturenkaalla ei ole tossa hiekkatiellä niinku minkäänlaista pitoa. Siis se sutii vielä 50 vauhis, kun laittaa kaasua, niin. Että joo, että se on kyllä ihan niinku hullu nyt tuo. Että pitää kyllä rajoittaa tuo eturenkaan tehoa niinku. Ihan tai etumoottorin teho on niin kuin ihan huomattavasti, että tuolla pystyy hiekkatiellä ajamaan. Ja taakse taas voisi laittaa enemmän tehoa taas niin kuin suhteessa. Eli takarengas ei suli oikeastaan yhtään, mutta eturengas kyllä suti. Tämä on aika mielenkiintoista kyllä. Mutta oli niin kuin ihan älytön parannus tuo PMS-vaihto. Eli sieltä akusta näköjään saa selkeästi enemmän virtaa kuin sen 35 ampeeria. Ja no sehän nähtiin, kun sulake meni, 40 ampeeri sulake sitä meni, niin pakosti sitä enemmän kuin se 35 amperia sitten lähti. Jos jotakuta Fardriverin omistajaa kiinnostaa, niin mä tommosen suojan tähän kyhääsiin, niin tuo on testiversio vasta tämä näin, mutta siinä kumminkin saatte vähän osvittaa, mitä se näyttää. Eli tämän tarkoitus on suojata niitä terminaaleja täältä, mikä on tuolla alla nytte tässä Fardriverin moottoriohjaimessa, koska ne oli tässä aika vaarallisesti, että ne pystyy oikosulkemaan tosi helposti kyllä. Mutta joo, mä pistän linkin vaikka tosta descriptionin, jos jotainkin jostain tuo ostaa. No joo, voin kyllä sanoa, että oli kyllä erittäin kannattava tuo PMS-vaihto tonne akku. Eli tää on nyt aivan eri peli ja ei mene sulake enää. Mutta mä tarvitsen jonkun paremman sulakkeen siihen kyllä. Että ehdottakaa joku, mikä tonne mahtuisi, mikä olisi maksimissaan 2 senttiä korkea. Semmonen sulakerasia. Ja sulaketyypillä nyt ei ole niin merkitystä, että minkälainen se on, mutta kunhan sinne vaan mahtuisi. Tai joo, se mini Annulla kyllä mahtuisi, mutta kun en mä sinne löytänyt oikein niin kuin hyvää sulakerasiaa mistään, mikä olisi tarpeeksi matala. Pituuttahan saisi olla enemmän, mutta pitää olla matala just, että se mahtuu tonne kotelon sisään. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Jatketaan tämän paris myöhemmin. Morjens!